moikka kaikille ja HK Sotsi-pelistä ja kaksi erää tuossa pelattu ja ihan maalittomia tuossa, aika hyvää pelaamista nyt tuonne kummankin päähän ja tuossa on ihan aikaisemmista pelistä niin Jokereilta niin kuin tullaan Jaroslavissa niin 4-1 voitto ja sitten toi Jari Kuttu, mä valmensin jättä sen erikoisen ratkaisun, että nyt Marjamäki on nyt sitä kokoonpanossa luotsaamassa joukkuetta ja aika erikoisesta tilanteesta, että on se kyllä. Nythän sitten joukkue joutuu pelaamaan sitä ilman yleisöä nyt sitten tuossa seuraavat pelit. Tähän aikamoista nyt tässä, että nämä 20 hengen tapahtumat on sallittuja ja katsotaan miten tämä peli tässä kehittyy ja omaa tietokoneella vähän katsotaan vähän sitten tuossa miten vähän sitten vähän miten peli on eteen ihan siinä sitten ja tuossa Jokereilla ollut ensimmäisessä kierrässä oli paikkoja ja toinen, niin siinä oli ihan hyvä pyöritys, mutta ratkaisu jäi tai viimeistely tekemättä, että kaksi ihan maalitonta erää, että aika erikoista, että katsotaan se kolmannen erää varmaan siinä, että jos herääkö jo, niin varmaan siinä alkaa varmaan. Viimeistään sitten jatkoerä tai rankkari. Joo. Siksi. Joo, Jokeri tuossa kaksi maalia ja peli on ihan täysin kääntynyt. Ja tässä osittain syy, kun etelä päättyi vaihtoi katsomaa, miten Viippuhyllylle on aika hiljainen paikka, että kuulikin taustalla, että tänne, että on reilu minuutti ja että erää, että loppuun vähän. Reilu minuutti. Thank you.
terve! Joo, katsotaan tuossa tietokoneella, kun antaa käynyttä ottelu eteen. Joo, nyt on sitten peli saatu pelattua ja aika moista silloin joku kun jokerit oli pelas, niin se oli eteläpääty, niin joutui tulemaan yläkatsomoon ja se oli tuplimasti joku kaapeli kärähtänyt alakatsomossa just tässä katsomossa tällä sektorialueella, missä oli eteläpääty ollut ja kaikki käskettiin ja yläkatsomoon tulivat siihen justiinsa tähän, missä me, tai missä minä seurasin tätä ottelua, sinne tulivat sitten. Mut itse otteluun nytten, mitä sitten oikeasti siellä nyt sitten tapahtui sitten. Jokerille tosin 3-0 voitto. Lopussa sitten ihan se jouduttiin tarkistamaan se maali, että vielä se hyväksyttiin. Shotsinurin päätöserässä alivoimapelaajamme olivat menestyksen avain. Jokerit otti 16 minuuttia jäähyjää lauantai-illan ottelussa OK Shotsia vastaan, mutta selvitti vaikeudet ja nousi kolmannen erän osumilla 3-0 voittoon. Jokerit oli kaksi erää jäähyvaikeuksissa, mutta siirtyi kolmannessa erässä johtoon, kun Alex Brand tälläsi avausmaalin ja kauden toisen osumansa siirtyn rangaistuksen aikana jatkoaika seurasi, kun John Norman survoi Iiro Pakarisen vedosta tulleen irtokiekon sisään ja pääsi juhlimaan kauden 4. maaliaan. Vielä viimeisellä sekunnilla Peter Rekin kaunisteli lukemiksi 3-0 kauden 4. maalillaan. Tosi vaikea oli päästä rytmiin, kun koko ajan tuli jäähyjä. Emme päässeet neljällä kentällä rummuttamaan, päävalmentaja Lauri Marjamäki totesi. Ja tosiaan nyt Marjamäki pääsi pelaamaan, pääsi valmentamaan, että oli nyt karanteenista pois. Ja jos nyt aikaisemmin kun videolla puhuin, niin edellisessä pelissä Jaroslavissa, niin Jokerit 4-1 voitto sieltä ja sitten Jari Kurri valmensi, että joukkueen johtaja tai omistaja ja GM, niin oli nyt valmentamassa niin, ja 4-1 lukemin, että aika hyvin siellä, mutta nyt sitten Marjamäki pääsi nyt takaisin hommiin, että viimeisessä erässä kaatuivat laatupaikat, menivät meille 6-0. Vaikka välillä pelattiin 3 pelaajalla, kärsivällisyyttä vaadittiin tänään joukkueelta, mutta mielestämme olemme ottaneet siitä steppejä, kertoo joukkueen kypsyydestä, hän jatkoi. Jokerit otti 2. ensimmäisessä erässä 5-2 minuuttista, jotka vaikuttivat osaltaan joukkueen tekemiseen. Myös 3. erässä omaa kuoppaa kaivettiin jäähyjen muodossa, kun Shotsi pääsi pelaamaan liki 2 minuuttia 2 miehen ylivoimaa, näkivät nämäkin tukalat hetket, joukkue selvitti. Joo, siinä oli kaksi erää, oli vasemmasti vähän tämmöistä tukalaa hakemista, ja se oli kyllä, että kolmannessakin oli näitä, mutta hyvää puolustuspelaamista. Se oli ihan vakuuttavaa. Tämä oli periaatteessa 4 pelin tähän viikkoon, vaikka 1 peruttiin. 4 kertaa piti lataus hakea, emmekä sitä oikein onnistunut. Tänään päävalmentaja Marjamäki mietti. Joo, tosiaan siellä piti olla
keskiviikkona peli, mutta 2,5 tuntia ennen Jokerit ilmoitti, että ottelu on peruttu. Kuvastustavalta joukkueelta oli löydetty koronatapauksia ja positiivisia. Se oli ihan totta. Oltiin muuten kassit pakattu ja valmiina, mutta kaikki saatiin purkaa sitten, että menossa, mutta näin se on. 2 ensimmäistä erää olivat rikkonaisia. Otimme liikaa jäähyjä, kurinalaisemmin pitää pystyä pelaamaan, mutta 3. erä oli hyvä. Alivoimapelaajamme olivat menestyksen avain ja Janis Kalnin viimeisenä tärkeimpänä torjunnalla ollaan tyytyväisiä tähän voittoon. Kalnis oli Jokereiden suurin sankari. Hän palasi pitkän tauon jälkeen tositoimiin ja otti sen kunniaksi kauden ensimmäisen nollapelinsä. Torjuntoja kertyy 20 ja etenkin 2. ensimmäisessä erässä. Latvialainen sai pysäytettyä muutaman vaarallisen tilanteen. Joo, siellä oli melkoisia torjuntoja oli kyllä, että ne pelasti kyllä. Ja hyvä maalivahti, siitä joukkue tunnetaan, että ei siinä nyt enempää, että nyt ei nyt paikan päältä ei pystytä tosiaan niinku, tuossa Jokereilla on 2 kotipeliä, mitkä on melatelma yleisöä ja meillä on Twitter-seuranta, tehdään live-striiminä se seuranta, mikä nyt tässä on sitten näissä ollaan nyt tehty tästä nyt sitten, kun tämäkin on julkaistu. Mitenkäs tämän julkaisu? Tämähän nyt on julkaistaan vasta 2. päivä, kun me ollaan nyt tämä video julkaistu, että tästä on nyt sitten Jokerit pelanneet jo tässä yhden pelin. Ja oikeastaan joo. Se 2. päivä. Joo, eli tänään sitten on sitten vielä tosiaan on sitten tää peli tulossa. Se 2. päivä ollut sitten, niin eli Jokerit jatkaa pelejään seuraavan kerran tiistaina, kun Helsingin Verkko saapuu Dynamo Moskova. Ottelu pelataan tyhjien katsomien edessä. Katsotaan, mitenkäs se oli. Mennään tonne ihan. Etten puhu ihan potaskaa. Joo, eli kun mä tämä video nyt on julkaistu 2.12. kello 4 iltapäivällä nyt tullut ulos, niin eli meillä on nyt sitten yksi, justiinsa tää tiistain, on sitten niinku striimattu, löytyy meidän kanavilta sitten myös. Ja entäs tehdäänkö siitä? Siitä ei varmaan nyt, emme varmaan koostetta tee, että siitä. Tuo oli live-striimi, tuosta analyysi siitä sitten. Tai voidaan tehdä erillinen semmonen, varmaan erillinen tehdä, mutta tai sitten tuosta striimiltä napata, mutta tekee nyt sitten. Ei se enempää, että siinä sitten. Että näin me ruvetaan nyt tekemään ja katsotaan nyt tossa, miten tilanne kehittyy. Moi.